Mä en jaksa katsoa muita. Niin. Kun mä itse striimaan. Iina Torkkeli. Kettis. Kuopiosta. Kuopiossa on asunut aina. Striimaaminen pelkästään. Joo, opiskelen nuoriso-ohjaajaksi. Ai, katsotaan tohon, jos katsotaan sua ja tohon, ja en tiedä, jos menee ihan sekaisin. Tulevaisuudessa olisi kiva päästä hyödyntämään mun ammattia. 2 vuotta. Ihmiset. Totta kai meidän maat. Spämiä naviiksi. Mä en oikeesti katoa ees striimaajaa paljon yhtään. Kun mä ite striimaan. Russian Doll. Se on ihan sekaan sarja. En kommentoi. Tonnikalapasta. Se on hyvää. Se toimii aina.